koske siihen. Kiitos se! Me ollaan niin korkealla, että uskaltais hypätä. Tu. Piro Mika! Morjesta! Terve! Sä oot tottu sit Voice of Finlandista, eiks niin? On muuta totta joo. On, eikö oo? Oh. Miten sä oot Jurassic Parkkiin päätynyt? En mä tiedä, mitä mä oon tänne joutunut. Siis mulla on ongelmissa toi T-Rex, se haluu syödä meidät. Okei? Okay? Mä just kattelin, että äijä näyttää vähän mehukkaammat kuin meitsi. Äijä oli ehkä vähän enemmän lihasta. Jaksa. Niin niin sun puolesta nyt mä pidän sut turvassa, okei? Okay? Okei, okay, kiitos. Mikä toi on? Mä oon lukenut näistä. Joo. Ne tykkää raadella ihmisiä. Se on ihan soppan näköinen kyllä. On. No on, mutta älä koske siihen. Okay. Mä oon kuullut myös, ja sattumoisin, kun sä soitat rumpuja, mä oon kuullut, että rummun soitto jeesaa sitä, että ne lähtee menee. Mulla on täällä bongat. Siis mä kun tuli Jurassic Parkkiin, mä kelasin, että pitäisikö nää pakata vai ei, mutta onneks. Kiitos. Osaatko sä nyt näitä soittaa? On vielä mulla apulatkiin sattumoisin. Kun piti painaa. Pidät se kiinni vaan. Otan. Nyt nopeampaa. En mä ota. Se lähti. Kato, se Rex lähti sen perään. Nyt tähän autoon. Yhdessä tätä autoa nopea. Lähde ajaa. Siis mä nyt kattelen äijää, niin sä näet vähän niinku multa. Niin sillä kyllä sama näkö. Se on aika jotenkin kummallista. Sulla kyllä nappi siinä. Mulla on tosi vähän rintakarvoja. No mutta tosta lähtee. Mä oon kuitenkin kreikkalainen. Luulisin, että mulla olisi niinku ihan tajuton määrä rintakarvoja. Aika vähän. Yllättävän vähän. Mistä sun juuret on? Mulla on itse Tunisiasta. Aha. Tunisiasta isä. Kelasit sen niinku nuorena jo, että musta tulee artisti, musta tulee supertähti. En mä sitä silleen kelannut. Mä kelasin silloin, että musta tulee rumpumaikka. Mun ensimmäinen haave oli se, että me johonkin popjatsiin tai jonnekin musaopistoon silleen opettaa. Mut sitten lukioaikaan just tommos laulu kiinnostaa niin paljon, että sitten ne rummut jäi siinä taka-alalle. Niin, sä oot varmaan tehnyt muita hommia. Joo, kyllä. Koska sä oot vasta nyt mä oon niinku launchannut oman uran, niin on varmasti tehty muita juttuja. Mitä kaikkea sä oot tehnyt? No duunia tässä on tehty. Mä oon itse tuolla Stokkalulla aika kauan. Oho. Jotkin duuniset. Mikä osasto? Käydään nyt sinne työkavereille. Lapset ja urheilu. Shout out. Lapset ja urheilu. Kyllä. Mä olin jostain lukenut, huhui, että sä olit myös naisten osastolla duunissa. Se on ihan totta. Onko? Se on totta. Ja sä osasit neuvoa korkokengissä. No jonkun verran joo. Se oli kiusallista. Oliko? Oli. Flirttailittekö sun? No, ei todellakaan. Siis musta tuntuu, että jengi vaan pelkäs mua siellä, kun mä olin niin ihan sen näköinen. Mä olin just sen verran epävarma, että mä en oikeesti osaa näitä korkkereita silleen myydä. Sitten mä olin vaan tälleen siellä jossain hyllyjen välissä vaan täällä vaantuu silleen ja kysyy multa mitään. Kaikki niinku kuin toi creepo se, joka stalkkailee. Yeah. Mä en varmaan enää päästä töihin, kun mä saan tänne. Siitä puheen ollen nyt. Oh shit! Oh! T-Rex on back! Aja nyt! Tää on muuten mutkikas tie, FYI. Kansi kääntää rattia. Jesus! Oi! Ratti lähtee irti meidän jeepiseen. Ai jumala! Mulla on onneksi poistu. Niin mä toivon, että se reagoi tähän. Mennä. Kiitos se! Rex, mä tästä! Ota se! Oh yes! Yes! Mene! Mä luulen, että me saatiin se. Pois kannoilta, mä luulen, että me ollaan ok. Se meidän pelastushelikopteri on tos noin. Voit jarruttaa, voit rauhoittaa. Nyt lähdetään juokseen. Pelastushelikopteri. Ota ratti mukaan. Okei, ratti helmettiin siinä. Tähän näin. Yes. Oh, nyt lähdettiin. Jesus. Toi oli lähellä. Hei, me pelastauduttiin. Kyllä. Aivan mahtavaa. Mitäs hei, nyt kun sä oot elossa, mitä sä haluat, että sun elämässä tapahtuu 5 vuoden päästä? Osaatko sanoa? Mä tykkään jotenkin nauttia näistä silleen pikku askel kerrallaan. Että katsoa aina mihin yksi steppi mut vie ja näin vois päin. Totta kai mulla on haaveita silleen, että olisi ihan sika mahtavaa esim. Päästä jotenkin festarikeikoille vetelee. Ja... Etköhän se pääse. Miro! Kiitos kun pääsit. Kiitos. Jurassic Parkkiin mukaan. Me pelastauduttiin. Tää oli ihan himmeä seikkailu. Me ollaan niin korkealla, että uskaltais hyppää. Uskaltais hyppää? Hyppää vaan. Hyppää vaan.
Mä en tajua, miten tää äijä vaan pomppii tää näin. Kattokaa tätä, täällä on pöytä. Hei. Jesus. Kiitos kaikille katsojille. Milloin tuu tänne näin? Muistakaa nyt, katsojat, tykätä videosta, tilata tää kanava, koska eiks tää aika siisti kanava? Tää on kyllä. Tää on siisti kanava. Kommentoikaa, mitä kaikkea te haluatte nähdä ja kenen kanssa. Hei, ensi viikkoon. Kiitos. Ohi! Melkein osukaan verran.